Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Kynällä tai periksellä tai pelkästään sormellasi. Oli valo päällä pois päältä. Kielletty la... Päivää! Tervetuloa tuomaan rahanne mun kuoreen. Tulkaa barbaarisiskot päivää! Vaikka ravintolan on paska ja vastenmielinen, se loukkaa hyvää kakkaamme. Ai niin, soitan ensin hautausmaalle ja kerron, että niillä on vitsi. Jalmari, nää karseet akat tulivat syömään. Tarjoile heille kusisi, rapupiirasi. Kas, herra! Papu, huomaatte vielä. Palo! Oon sanonut tän varmaan 100 kertaa, mut... Fuck off! Voi, mikä hullu nuori mies! Mikä teki sinusta tuollaisen? No vittu rouva, syynä on rapupasen hulli. Ja Piiranen, joo niin just. Ja aiomme sulkea teidän ravintolanne. Älä välitä, poika, ei se voi meitä sulkea. Se sulki meidät! Mitä tässä näin kävi? Sanoit rouva nörppänää rumaksi ja uhkasit paskalla. Sen mies olikin törsuinen poliisipäällikkö. On mennyt täällä.